No niin, mä oon Ville Lähde ja tässä on Apassi ja tää on Jackass Best and the Last arvostelu. Kyllä. Joo, eli just tultiin elokuvateatterista ulos tuossa, että vähän sateinen keli, mutta nyt on sitten tämä meidän Jackass-maratoni vihdoinkin sitten saavuttanut tämän klimaksinsa sitten niin sanotusti. Eli tosiaan Jeff Tremainin ohjaama elokuva vuodelta 2026, Jackass The Best and the Last. Joo, no voisiko sanoa, että kyseessä on niinku läpivienti koko sen Jackass ykkösestä niinku tähän päivään asti. Että siellä on niinku valittu ne parhaat sketsit ja niiden sketsien, vanhojen sketsien väleissä ja stuntien väleissä on sitten uutta materiaalia. Uusi. Joo, ja huomaa, että tässä nyt alkaa ukot olemaan kyllä tosiaankin vanhaa settiä. Se on niin harmaa hapsista tyyppiä. Meidän paikalla on siis Johnny Knoxville, Steve O, sitten toi Chris Pontius Wee-Man ja sitten toi Preston Lacey. Niin. Pam Margera huomattavasti sitten puuttuu tässä ja oli siellä Dave Englandikin oli ja Ehreni, joo. Ja sitten on ne uudet tyypit, se toi Pupsi ja Pubis ja se muijan nimeä mä en vieläkään muista. Se ei edes mun mielestä edes tee näitä temppuja, paitsi siinä alkutekstijaksossa. Tässähän oli hieno alkutekstijakso, mikä vähän imitoi Jamiroquai-videoa. Virtual Insanity. Niin, se mitä on kuvattu sillä että se on siis se on se lavaste, mikä liikkuu siinä tasaisella lattialla. Kyllä. Niin tässä sitten nämä kaikki joutuu tämmöisen klassikko Kepposen uhriksi sitten. Joo, ja Jamiroquain tilalla soi Bonnie Tylerin Hero. Niin, I need a hero. Joo, se oli kyllä hyvä valinta kyllä. Joo, ja siis tässä on selvästi tämmönen niin kuin lopullisuuden tunne kyllä, että niin kuin, en tiedä, kyllä tästä varmaan tulee sitten semmonen 5.5 versio. Joo, se on ihan selvää, kun tuossa niinku oli sen verran taas näytettiin semmoisia esimerkiksi jäänyt jotain hahmoja vähän pienemmällä rooliin, jotka niinku näkyy pikkasen tuolla taustalla. Ja mä oon ihan varma, että 5.5 niillä aukastaan enemmän niinku palstatilaa sitten. Joo. Että sitten olihan tässä nyt Ryan Dunniahan tässä niinku paljonkin muisteltiin. Niin ja siis vaikka sanottiin tuossa, että ei ole Pam Margeraa, mutta olihan se paljon näissä best of-osioissa ja muisteluosioissa. Joo, ja sitten siinä oli poistettu kohta Foreverista, missä Pam Margera oli mukana, siinä kauhuhuone. Kauhuhuone. Siinähän, ainakaan siinä teatteriversiossa, mitä me katsottiin, niin siinä se ei ollut niin kuin, ainakaan kauheasti. Se leikattiin pois kokonaan. Mutta tässä se oli palautettu. Ja sitten tässä oli siis ihan Jackass-sarjastakin kohtauksia, mitä ei MTV ei suostunut pistämään niin kuin edes niihin bokseihin. Niin. Vissi, se oli ainakin se, kun Johnny Knoxville on sitten pukeutunut vankilasta karanneeksi äijäksi, oranssit haalarit ja tällä. Ja sitten se menee rautakauppaan, että ei saisi mä lainata rautasahaa, että nyt olisi vähän asioita. Ja poliisi tulee sinne, mitä vittua? Niin, tulee 3 poliisia paikalla. Niin, kuvaatteko te täällä? Ja sitten että siis ei jumalata ole tyhmä. Ja vittu, sä joudut vielä vaikeuksiin tästä. Ja eikös Johnny Knoxville joutunut putkaan siitä? Joo, päivän se oli siellä. Joo, siis ja sitten siinä oli se Johnny Knoxville ampui itteensä aseella, mikä piti ottaa pois. Niin, eikö toi ollut ihan niinku siis 98 oli kuvattu. Niin, siis semmonen vähän niinku ennen kuin sarja edes oli. Se oli siihen Big Brother-lehteen aikanaan kuvattu. No mä muistan, kun sä puhuit siinä meidän aikaisemmassa Jackass-videossa. Kato muuten se, jos et vielä kattonut. Niin. Joo. Sitten mitäs uusia muita sketsejä tässä nyt oli? No siis siinähän oli se escape room, missä oli se sähkötuoli ja sitten oli se pyörä, missä sahan tilalla oli kengät ja ne osui kulliin. Ja sitten se oli ihan hauska. Itse asiassa aika luova. Ja sitten piti tunkea se käsi sen yhden PC:n. Joo, mikä se uusi Jack, se hirveä pots. Ja sitten oli se kysymystehtävä juttu, että niin kun on penkissä istuu ja Jack laskeutuu koko ajan, että sen perse tulee niin kuin naamaan. Mutta ehkä se näistä uusista sketseistä, niin siis kaikista, ja tää ehkä vie voiton jo niin kuin ihan kaikesta koko Jackass-kanonista, siis niin kuin kuvottavuudessaan, niin oli tää sketsi, kun niin ne kaikki juo ulostellääkettä. Ja sitten niillä on sellaiset muovihousut. Ja sitten ne pelaa sitä twisteriä. Niin, ja sitten ne alkaa ne
Se on niin täynnä paskaa, että se alkaa pursua ulos sieltä perseen kautta se paska. Ja sitten se on ihan paskassa se koko pelipöytä siinä. Joo, ja tietysti sitten tää mikä Lance, kameramies alkaa oksentelemaan totta kai se. Ei kun tässä se muuten ei alkanut. Tässä se oli kaikki muut oksensia, mutta se oli ainoa, joka ei Lance oksentanut. ei oksentanut, kyllä. Joo. Kyllä, joo, ei siis... Kollaasi, kuten nämä muukin, mutta siis sillain, että okei, että meillä oli vähän ehkä niin kuin, silleen ehkä huonona puolena meille nyt se, että kun me katsottiin jos nämä kaikki. Niin. Tiedätkö, niin sitten... Meillä oli pohjilla tää. Niin, että tässä on vähän turhaa kertausta sitten. Niin kuin. En mä tiedä, onko siellä kauheasti väliä, mutta niin kuin, oli tää silloin ihan viihdyttävä se. Siis niinku kestonsa ajan, siis niinku lopputekstit alkoi varmasti jo niinku paljon ennen 80 minuuttia. Joo. Ja sitten lopputeksti kesti sen melkein 10 minuuttia. Joo. Ja siihenkin oli sitten niinku kaikkea näitä muistelua vanhoista hyvistä ajoista sitten. Joo, ja siis niinku haikea fiilis jäi ja mä sanon, että täydellinen loppu tästä puuttu niin sanotusti. Ja se olisi ihan ehdottomasti ansainnut sen, että Pam Margera olisi ollut mukana tässä. Että se olisi ollut. Se kyllä jotenkin se nyt jäi vähän jopa vituttamaan, koska niin. Se oli niinku kuitenkin niin tärkeä osa siis juttua. Ihan kiistatta. Niin melkein yhtä tärkeä kuin Johnny Knoxville. Kyllä. Tälle koko ilmiölle sitten. Ja sitten se oli kyllä, tehtiin selväksi, että miten se Johnny Knoxville on omistautunut tälle jutulle. Että, Joo. että se niin on oikeasti se on valmis ottamaan ihan hulluja juttuja vastaan, vaikka 2 kertaan, jos se niin vaatii sen. Niin se härkäjuttu, niin 2 kertaan piti tehdä, että saatiin niin hänen mielestä niin hyvä materiaali ulos. Toinen johti sitten vakavaan aivotärähdykseen. Että... Kyllä. Ja sitten taas tää Steve O ottaa nämä kaikki niinku ne iljettävimmät jutut. Että justiin tää paskantamishomma, mistä puhuttiinkin jo, mutta sitten tässä oli kertauksen vuoksi tää hauska tää Bajama ja benchihyppy sitten se. Joo, se näytettiin uudestaan. Joo. Mutta olihan tää. Olihan se siis niinku ihan tyytyväinen, että tuli katsottua tää. Että nyt ei varmaan enää tarvitse katsoa sitten Jackassia. Ainakaan vähän aikaa sitten kyllä. Itse mä oon sitä mieltä, että jos mä Jackassista haluaisin jotain enää tässä nähdä, niin mieluummin tämän Irving Sismanin seikkailuita enemmän, että olen valmis jopa toiseen elokuvaan. Joo, eli siis tää Bad Grandpa. Ja tässähän oli itse asiassa Bad Grandpa elokuvasta näytettiin yksi kohtaus, se missä Bad Grandpa menee sinne strippiklubille ja se alkaa strippaa sen kassit roikkuu sieltä. Kyllä, se sinne saatiin sitten laittaa. Joo, jostain syystä oli vaan nyt tän. Mun mielestä siis Bad Grandpa olisi paljon parempia. Joo. Kyllä. Se pitäisi kyllä nähdä se 0.5. Se Bad Grandpa.5. Joo, ilman muuta kyllä, joo. Että jos mä sen jostain kohtaa löydän, niin kyllä mä sen sitten arvostella ihan erikseen sitten. Tässä ei tainnut olla yhtään semmoista, että ne olisi niinku jekuttanut ketään sivullista. Ei. Ei oikein pysty enää, kun ja ne on sitten niin se oli, ja tässä oli tosi vähän semmoista ruumiillista stunttia, että ne oli ne kollaasit, mitä vanhoista oli, että siinä saatiin se, että nämä vanhat herrat ei oikein tehnyt enää mitään. Ei oikein joo, ja kyllä se tavallaan ymmärtää, tiedätkö, kun on enemmän kuin 50 lasissa, niin ei viitti varmaan niin kuin enää esimerkiksi mennä pahvilaatikkoon ja vyöryä portaita alas, niin kuin siinä oli se vanha sketsi siitä, mikä oli MTV jättänyt pois. Joo. Ja sitten oli hauska se marionettijuttu, me unohdettiin, se oli ihan hauska. Missä oli ne marionettinukkeja. Ai niin joo, kun ne rökkuu ilmassa sitten, niiden käsiä niin kuin liikuteltiin sinne. Ne oli niin kuin määritelty vuorosanat siinä, että minä olen tällä. Niin. Ja sitten tässä näytelmässä sitä ammutaan teiserilla yhtäkkiä munille. Niin, se ilman, että se olisi niin kuin millään etukäteen tiennyt. niin. Joo, ja sitten tässä muuten oli kertauksen vuoksi se justiin missä Bam Margera oli, niin, mutta se tosiaan se kohtaus, se missä se uhrilampaat, se pimeä lasi juttu, mutta se oli pidennetty. Kyllä tämä oli mun mielestä paljon hauskempi tällä, kun se oli pidennetty. Joo, ja etenkin se, kun sä tiesit sen Bam Margeran vitumoisen fobiaa, niin kuin, ja että jotenkin käärmeitä kohtaan. Joo, se sekoili siellä vitu pimeässä huoneessa, samalla se käärmesihinää kuului, ja sitten se luuli oikeasti, että se sai käärmeessä 2 kertaa osumaan. Ja... Joo, tässähän noi selitti. Tässä oli niinku väliin leikattu tämmöisiä haastatteluja. Aika lyhyesti, mutta niinku, missä ne puhuu siitä, että niinku, mitä on niinku Jackassi, sen tekeminen ja milloin saadaan parhaat otokset. Tämä oli ikään myös vähän niinku tämmönen myös dokumentinomainen
teos sitten myös. Kyllä. Joo, kyllä. Mutta sanotaan näin, että Joo. jos sulle toi Jackass-ilmiö on tuntematon, niin tää on ehdottomasti se elokuva, mikä sun kannattaa katsoa, koska tässä on ne kaikki hyvät puolet tuotu esiin ja sitten samalla se selittää sen, että mistä on kaikki alkanut ja mihin se sitten tulee päättymään. Joo, kyllä. Siis hyvä läpileikkaus kyllä niin kuin koko tähän ilmiöön. Ja niin kuin sanoin, niin tässä vähän niin kuin meitä vähän varjostaa tää just niin kuin Pohjolanna aikaisemmin. Niin kyllä se voisi niinkin tulkita sit myös, että niin kuin vähän niin kuin rahastuksen makua, että on käytetty niin kuin tosi paljon sitä vanhaa matskua. Mä sanoisin, että tässä on varmaan niin kuin justi 50-50 vanhaa ja uutta matskua. Että joku voi olla, siis ymmärrän, että jos suuret Jackass-fanit on valittanut siitä sitten, että antanut 1 tähteä, mitä sä sanoit. Joo, mä sitä on ihmetellyt, miksi silleen. Mun mielestä tää oli mun mielestä niinku, jos pitäisi nyt valita näistä kaikista, mitä nyt on, niin esimerkiksi Bad Grandpa nyt menee ihan omassa kastissaan ja sitten mä laittaisin niin kuin näistä elokuvista, itse Jackass-elokuvista, mä sitten laittaisin niin kuin parhaaksi tämän Jackass 2, koska siinä mun mielestä se budjetti pääsi oikeuksiinsa ja sitten siinä niin kuin uusi aikakausi alkoi niin sanotusti, että ne alkoi tekemään elokuvaa. 1 oli vähän niin kuin vielä sarjaa ja sitten ja tää oli sitten... Niin. Kyllä Tämä mä nostaisin niinku 2 rinnalle siinä. Tää niinku sulkee niinku periaatteessa ympyrää. Sitten mennään jo sen puhumaan. Sulkee kätevästi kyllä ympyrää ja se ennen kuin unohtuu vielä sanoa, niin tässähän oli, mä en tiedä oliko tää siinä ohjelmassa, mutta tää Brad Pittin kidnappaus. Oli se. Okei, joo, tää oli mulle uutta, että niillä olikin jossain kato vierailemassa niissä jaksoissa oli Brad Pitt. Ne oli lavastelussa, että ne kidnappaa sen. Se oli ihan hauska kyllä toi. Mutta kyllä ne senkin käytti sitten tässä ihan ehdottomasti. Brad Pittkin varmaan saa sitä pienen osuuden. Kyllä varmaan joo, ja Bammarger saa sieltä varmasti niin kuin joitain ropoja. Sitten, ja mä väitän, että tää etenkin Johnny Knoxville on tehnyt pitkän pennin tällä koko jutulla ja Spike Jonze ja Tremaine myös. Ihan helvetisti. Tää on ollut ihan uskomattomia taloudellisia menestyksiä kaikki. Niin ottaa huomioon, että näin ei todellakaan kalliita elokuvia. Oliko sulla muuten tietoa paljon tää oli tää Mä en tiedä se. Joo, ei tiedetä. 10 miljoonaa oli Foreveri ollut ja oli sekin tehnyt, että ei siinä. Ihan kivasti sekin oli tehnyt. Kaikki nämä on ollut taloudellisia suurmenestyksiä. Yes. No, suosittelisitko tätä? Kyllä mä sanoisin, että jos sulla on Jackass täysin tuntematon käsite, ilmiö, me ollaan tämän kanssa vartuttu nuoruusikämme ja mun puolesta taisi tähän niin kuin loppua. Että ainoa mitä mä haluaisin, niin kuin, että olen kyllä, jos Jackass jollain tavalla pitäisi jatkoa, niin Irving Sismanin seikkailuta voisin vielä katsoa lisää. Joo. Tähtiä? Ja mä annan tälle 3 tähteä. Joo. Vahvat sellaiset. Kyllä mäkin varmaan jossain vaiheessa, siis jos olet katsonut nämä meidän videot, ja nämä mitä me tässä puhutaan näistä, nämä edes etäisesti kuulostaa hauskoilta jutuilta. Ehdottomasti sitten kannattaa katsoa, jos et ole kattonut. Mutta jos sä oot niinku katsonut vaikka Puhki, nämä aikaisemmat Jackass-elokuvat, niin ei ehkä sitten varmaan kannata sitä vaivautua. Mutta tavallaan jos sä haluat niinku just niinku closure, niinku päätöksen sille tälle Jackass-hommalla, niin mene sitten katsomaan. Joo, kyllä mä tälle 3 tähteä voin antaa kyllä. Että ei tätä uudestaan tarvitse katsoa, mutta sanotaan näin, kuten Rennystäkin, niin sanotaan keskiketterää kesäviihdettä kyllä. Niin, ja sitten kun se pitää muistaa, että me oltiin silloin varhaisnuoruudessa, me oltiin silloin niin kuin nuoria aikuisia, kun tämä ilmiö iski. Ja sitten ja nyt me ollaan mä oon 47. Ja tää on ollut koko tämän ajan Jackass on ollut läsnä. Kyllä, voi niin sanoa, että nuoruudesta lähtien. Ja nyt se saa päätöksen. Joten tavallaan ihan hauska sulkea se ympyrä tähän tämmöiseen elokuvaan. Että kyllä se vissiin oli kuitenkin niin hauskaa niin kauan kuin sitä kesti. Kyllä. Ja nyt se saisi kyllä loppua. Yes. Kerrohan sinne omat kommentit Jackassista ilmiönä yleensä. Oletko katsonut tämän elokuvan? Meinaatko mennä katsomaan? Ja kiitos, että katselit tämän. Se on moro!